Mun koko elämän aikana on ollut koko ajan itteni kanssa taistelu. Se oli semmoinen ylös alas. Ihan pienestä asti. Mä koko ajan yritin kehittää itteni, mä koko ajan yritin parantaa itteni. Mä koko ajan yritin miellyttää muita ihmisiä. Mutta mä unohtin se yksi asia, että mitä minä haluan. Miksi mä teen tätä? Miksi mä kuuntelen näitä äänet? Miksi mä elän toisten ihmisten elämää? Miksi mä kuuntelen muita ihmisiä, kuka heillä voi olla se pelko, että tehdään jonkunnäköinen muutoksia. Mutta mä uskon sen. Sä pystyt tekemään ihan mitä vaan tästä maailmasta. Ja mä voin sanoa sulle, että jos sä katsoo taaksepäin sun elämässä, eikä nää ole tehnyt ihan mitä vaan. Se on mitä moni on unohtanut. Mitä kaikki sä oot tehnyt tähän mennessä? Miksi sä luovutti? Miksi sä lopetti? Miksi sä et tee enää mitään? Miksi sä mieluummin istu sohvalle ja mökötä? Miksi sä vaan valita koko ajan? Sä pystyt tekemään. Ja jos sä jännittää tehdä jotakin muutoksia tai ei osaa, miksi sä et pyydä apua? Mä haluan auttaa teitä ihmisiä, kuka haluaa muuttaa sun elämää. Mulla on sen verran kokemus tässä maailmassa, että usko pois, mä voisin auttaa. Mä oon kokeillut kaikenlaista tästä maailmasta. Ja siellä on aika paljon asiat, mitä mä oon tehnyt. Ja mä joudun tekemään kaikki yksin. Ja siksi mä oon täällä. Mä en halua, että kukaan muut joutuu tekemään asiat yksin. Eli jos haluaa, ei tarvi muuta kuin jutella ensin. Katsotaan, että pystyykö mä auttamaan. Mutta sinä pitää ottaa se ensimmäinen askele, ei minä. Mä oon tehnyt mun. Mä oon valmis auttamaan. Ja mä teen kaikki, että mä pystyn auttamaan sinua. Mutta nyt se pallo on sun kohdalla. Nyt se on sinusta kiinni. Haluatko nää apua? Vai onko sä tyytyväinen joka päivä valita? Päätös on sinun. Hyvää päivän jatko. Moi moi.